Moro, joks tää nauhoittaa? Lego-näyttely 2017. Parolan Juteeni keskus, Juteeni koulu. Käännänpä kameraa, näette tuolla suunnassa. Sinne Lego-näyttelyyn. Let's go! Mennään katsomaan sitten, mitä täällä tapahtuu. No niin. Terve vaan kaikille. Mä oon Halomäen Launo, Anttulan kunnan kehittämiskoordinaattori ja tätä Lego-tapahtumaa täällä järkkään Menomeiden kanssa. Ensinnäkin ihan hirveän juttu, että ollaan näin. Kaikki on lämpimästi tervetulleita ja siis mahtavaa. Iso kiitos myös Piippo Oy:lle, joka on semmonen Lego-käkistys. Hirveän täällä tossa. Paikallista verta täällä. Tullut meille nämä hienot kokelut rakentamaan ja tuomaan näytteille. Iso kiitos myös heille. Valtion päämies varmaan. Siellä pressataan joku tällainen. Tässä on ollut joku tämmönen. Mitä sä teet? Kuvaa varmaan. Juu. Kameralla. Kaikki yksityiskohdat on vaan. Täältä sä voit katsoa, mitä tapahtuu. Antaa vähän toisia kuvakulmia. Äiti, tämmönen on siinä niinku täsmälleen. Mukavaa. Kysy sinä tässä. Nyt kato mitä siellä sisällä on. Tää on kyllä banaani. Niin oli joo. Noissa mun Lego-videossa on niin kauhea kuvanlaatu, mä menen tänne arkkuun häpein. No se ei oo kyllä tehty. No, eikä toi Tursasta tossa. Aika hieno Lego. Kato mikä aare on. Jos se sitä haisee tunkkaselle tää arkku. Okei, ne en näe, ettei haiteta vahingossakaan mitään. Mikä tää on? Kato, tosta menee. Tossa nyt pitää katsoa näin. Kato, tossa. Ui, näin osuu. Se koskee sen. Kato, tossa on tämä juttu. Pysyä nyt. Tässä katsotaan kääntikin. Joo, ollaan Lego-näyttelyssä. Oli meinaa sitten pikkusen rankka kokemus täällä väkeä ihan tuskassa. Ihan ei täällä mahu liikkuu. Mitä hän sanoo? Penkki. Mitä hän sanoo? Oliko se hyvät Hyvä. näyttelyt? Tosi hyvä. Oliko hienoja Legoja? Joo. Mikä oli paras Lego? Kaikki. Ja myös liikkuvat junat. Junat oli parhaita. Joo. Mikä oli paras Lego? Parola. Parola Lego. Se oli kyllä hieno. Niin oli. Sä oot samaa mieltä. Kattokaa nyt niitä Lego-videoita. Satanen. Oikein vielä satanen.
seteli on aiteilla. Se yli ajettiin. Seteli yli ajettiin. Kattokaa niitä leekoja. Tää on oikein. Kato, Iskä, kato, tuolla on sotajoukko. Kato, tuolla on rikki. Nyt on käyty Lego-näyttelyssä. Siellä oli hienoja pianoismalleja ja paljon väkeä ja ahdistavaa. Ja tuttuja näkyi jonkun verran. Enemmän ei tuttuja. Sepä ei haittaa. Tapahtuma oli ilmainen. Sehän on aina mulle sopivaa harrastepuuhaa lasten kanssa. Nyt ollaan pihalla. Tää on ehkä parempi. Aivan mahtava kevätpäivä, kuten huomaatte. Huomaatte, aurinko paistaa, ihmiset on niin onnellisen näköisiä ja niitä on paljon ja lapset leikkii tuolla ja minä olen täällä. Jees. Tehdään lisää materiaalia teille taas pällisteltäväksi, arvosteluvideoita ja elämäblogia ja se sellaista tuubaa, mitä joku ehkä katsoo, joku ei. Palaillaan.